Minä olen Tapani Mustonen, arkkitehti ja perehtynyt erityisesti restaurointiin ja korjausrakentamiseen. Toimistomme teki vuonna 2014 ja 2015 tämmöisen selvityksen rakennuksen kunnosta. Ja kohta me lähdemme käymään yhdessä läpi tätä rakennusta sekä tätä aluetta ja sitten myöskin Venetsiaa. Tämä Tallisiiven kakkospäätö on itse asiassa mahdottoman hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla vaiheittain täällä pystytään tekemään kunnostustöitä. Tässä on yksi pieni asunto kunnostettu ja itse asiassa koko muu rakennus on ollut toiminnassa. Vastaavalla tavalla 5-10 vuoden aikana pystyttäisiin tämä koko rakennus kunnostamaan sillä tavalla pikkuhiljaa, pala palalta. Toki on niin, että teknisiä järjestelmiä joudutaan tekemään suurempina paloina ja kokonaisuuksina, mutta se on täysin järjestelykysymys. Tällainen palapalalta tekeminen itse asiassa on mahdottoman hyvä myös siinä mielessä, että siinä pystytään jatkuvasti oppimaan lisää näistä vanhoista rakenteista, mitä tulee vastaan, kun sitten puretaan lattiarakenteita ja väliseiniä, välipohjia ja vastaavia, tutkitaan niitä ennen kuin sitten tehdään toimenpiteitä. No niin, nyt olemme sairaalan toisessa kerroksessa ylilääkärin asunnossa ja tullaan tänne kaakkoispuolen kulmaukseen. Itse asiassa täällä me nähdään, että minkälaista aarea, että meitä odottaa täällä nykyisten tapettikerrosten alapuolella. Ja tuolla esimerkiksi nähdään ylhäältä ihan alkuperäisiä kattolistotuksia, kipsikattolistotuksia ja sitten myöskin sekä katon että seinien värityksiä ja sitten ovien päällä olevia hienoja koristemaalauksia ja vastaavia. Et tällaista täältä löytyy huomattavan paljon ja nämä on täällä säilyneinä ja ihan ainutlaatuista Suomessa. Nyt olemme Ullakolla. Tämä on aivan mahdottoman komea ja alkuperäisessä kunnossa. Kaikki massiiviset kattorakenteet sekä vaakatuet että pystyt ja diagonaalit plus sitten palopermanto, tiilinen palopermanto täällä. Kaikki rakenteet tapitetut puutapeilla. Alus lankut on noin 30 senttiä leveitä, varmaankin 1,5-2 tuuman paksuisia lankkuja. Ja harvoin on näin vankkaa rakennetta nähnyt yhtään missään. Tällä hetkellä olemme sairaalan eteläsiiven toisen kerroksen käytävällä ja itse asiassa täällä käytävän perässä on ja päädyssä on sitten suuren lasiikkunan vieressä Aleksis Kiven käytössä ollut huone. Tässä ollaan keskellä suomalaista ihan kansallista kulttuuriomaisuutta ja perintöä. Ja itse asiassa kun näiden pintojen, lateksipintojen ja erilaisten alakattoakustelevyjen läpi katsotaan, niin nämä sekä huonetilajaot täällä että sitten rakenteet ja muut on yllättävänkin hyvässä kunnossa. Tässä voi kyllä hyvin pohtia, että tällaista kuin kansallisomaisuutta Helsingin kaupungin poliitikot ovat myymässä kansainväliselle kiinteistösijoittajalle 1 000 000 euron hintaan. Jollain tavalla Helsingin kaupungin kiinteistöstrategiassa olisi viilattavaa ja itse asiassa mallia voisi aivan hyvin ottaa vaikka Ruotsista tai sitten Senaattikiinteistöstä ja Valtiosta. Siinä vaiheessa, kun museokiinteistöt siirtyivät Senaattikiinteistölle, niin näistä koottiin semmoinen mukikohteet, eli museaaliset kohteet, joita arvotetaan ja joihin panostetaan ihan eri tavalla kuin moneen muuhun Senaatin kohteeseen. Ja sillä tavalla taataan niiden säilyminen niin kuin Suomessa ja kansalaisten käytössä ja historian osana ja osana tätä kulttuuriperimää, mikä meillä on. Ollaan Venetsian vanhassa leipomotilassa ja tässä on hyvä katsoa ympärilleen sillä tavalla, että miten niin kuin itse asiassa pienillä toimilla pystytään saamaan tiloista käyttökelpoisia. Ja tällä hetkellä täällä toimii Lapinlahden lähteen tällaiset matalan kynnyksen yhteisötilat, ja jolloin tänne voi tätä voi vuokrata ja käyttää sitten erilaisiin käyttötarkoituksiin. Mun mielestä tämä on niin kuin ihan mahdottoman hienoa, että tavallaan voidaan toimia tällä tavalla niin kuin kevyellä työllä ja vaatimattomissa puitteissa. Että se on ihan puhtaasti kiinni siitä, että onko käyttäjäkunta sopiva aina kulloisenkin kohteeseen. Ja sehän täällä on ihan oleellista. Että mikä on niiden käyttäjien se tavallaan tavoitetaso. Ja mulla on semmoinen kuva, että näissä nyt esiintyneissä kansainvälisissä suunnitelmissa se tavoitetaso asetetaan niin korkeaksi, että korjausasteesta tulee huomattavasti yli 100% ihan automaattisesti kauttaaltaan. Ja tämä taas sitten tekee asioista kovin kalliita ja sillä tavalla pyritään viettämään kaupunkia luopumaan tiloista, koska koetaan, että tämä on niin kuin liian suuri
kustannus kaupunkilaisille. Ja tämä on silmälumetta aivan puhtaasti. Et itse asiassa löytyy aivan mainio analogia siitä, että jos ihmiset ei välttämättä ole aivan niin kuin täydellisiä eikä tunne olevansa kunnossa, niin sitten kun he viihtyvät ympäristössä, mikä myöskin vaatii laittoa ja eikä ole täydellistä, niin se jollain tavalla sopii erinomaisesti. Ja sillä tavalla syntyy tämmöinen sekä ympäristön että ihmisen harmonia, mikä täällä on toiminut sekä aikaisemmin että nykykäytössäkin oikein hyvin. Tänä päivänä Lapinlahden sairaala on yli 100 pienyrittäjän toimipiste. Olemmeko me tällaista lopettamassa täällä? Tällä hetkellä sairaalaa on kunnostettu jatkuvasti sekä pienin operaatioin että sitten myös kaupungin Staran toimesta erilaisin teknisin järjestelyin ja sukituksin ja vastaaviin. Ja miksipä me ei voitaisi antaa tämän tällaisen pienimuotoisen korjauksen jatkua tästä etenkin päin, kun me mietitään ja nähdään tässä tätä rakennusta, että itse asiassa rakennuksen vaippa on täysin kunnossa, niin sillä tavalla lämmöt sisällä ja perusasiat oikein, niin tätä voitaisiin jatkaa pikkuhiljaa. Et tässä ollaan itse asiassa syvimmän äärellä, että ketä varten me Helsinkiä rakennamme, helsinkiläisiä vai kansainvälisiä kiinteistösijoittajia.